Jokereiden fanikatsomassa olleet. Täältä löytyy myös yksi vanotunut jalkapallo. Fani, mutta jääkiekkokin ilmeisesti kelpaa. Aatteeksi, saako hetkeksi lainata sun paikkaa? Eli Paavo Arhimäki, Chelsean pipo päässä, mutta Jokereiden vai miksi Jokerit? Se on Itä-Helsingin duunareiden joukko. Tosin näkyy yllättävän paljon myös Itä-Helsingistä nämä IFK-punapaita, nimittäin Sipon busseissa. Sieltä Siposta tulee IFK-kannattajat ja taitaa toi myös Jokereiden omistaa, mutta mä luulen, että se ei tullut Dösällä. No, miten Jokeripaidassa, miltä meno nyt vaikuttaa? Pitää laittaa hyvin pomppukeikkoja puolesta kentästä maaliin kohti, niin ne uppoo. Lätkä terve. Hei, mikä nimi lukee selässä? Siellä on Pulkkisen nimi, kun Janetski ei saanut. Okei. Okay. No, minkälainen sulla on Jokeri-fani-tausta? Kuinka pitkään oot fanittanut? No, muistan sen ajan, kun me oltiin ihan surkeita. Pelattiin tuossa vanhassa jäähallissa ennen divarin putoamista. Muuta 3000 yleisölle. Muistan sen, kun noustiin takaisin liigaan. Se oli suurta huumaa. No, oliko tämä sulle ensimmäinen vai toinen taliflasko? Tämä on eka. Mä viime vuonna päässyt. No, miltä, onko vastannut odotuksia tähän mennessä? No, itse asiassa toi näyttää yllättävän paljon liigakiekolta. Mä oletin, että olisi ollut enemmän rautalätkää, tuosta prakuhenkistä meininkiä, mutta ehkä voisi yksinkertaisemmin pelata, kun tuo kuitenkin tuo lunta on kohtuullisesti määrin kentää, että käyt itsekin torstaina pelaamassa ja näkee, että se kiekko jää aika hyvin tuohon lumeen kiinni. Kiitoksia oikein paljon. Nautin noista. Kiitos. Pientä katkeruutta oli kuitenkin Arhimäellä tästä avausmaalista. Pientä havaittavissa, kyllä.